Hyvää sunnuntai aamua. Ah, tässä aamukaffella. Hei, tuossa pyysin kanavasuositukseen noita videoita tuolla Facebookin puolella ja odottelin niitä videoita nyt jo linkkejä, mutta eipä tullut kuin yksi ja se oli Adventure Crafter, tämmönen kanava. Olen itse tilannut sen kanavan ja suosittelen. Siellä on niin sanotusti seikkailua siinä. Onko toi? Miten se on toi? Tää on vähän tää Samsungin tää kamera juttu. Mä mietin, että näyttääköhän sen oikeeseen. Siinä on toi pyörivä mekanismi. Tämmönen Adventure Crafter, niin semmonen kanava. Enkä ihmees katsomaan. Mä laitan tohon alaboksiin linkin ja niin päin pois. Ja kiitos nyt Adventure Crafterille, että laitoit meikäläisen kommenttiin sen linkin ja vähän nyt harmittaa, kun ei niitä enempää tullu, että niin kun tuhansia ihmisiä ilmeisesti tuossa siinäkin ryhmässä on, mutta ilmeisesti ei sitten meikäläisen viesti tavoittanut ketään. Tai ehkä porukat ovat kyllästynyt minun suositusvideoihin. En tiedä, ihmettelen vaan tätä suomitube-genreä, että jotenkin, en mä tiedä, ehkä se on vaan mun päässä, mutta hyvä, että yksi linkki tuli edes. Ja hyvää materiaalia Adventure Crafterilla on siellä ja hänellä on yli 1000 tilaajaa ja niin päin. Okei, menkää tsekkaamaan tää. Ei mitään tämmöstä sunnuntaita tähän kahvihetken aikaan. Moi moi!